Isä on antanut pari tosi hyvää neuvoa. Tiesitkö sä, Antti, sitä, että Inkisen suvussa ei ole koskaan ollut hyviä yrittäjiä eikä tuu. Ja silloin mä päätin, että ne on ihan varmasti tulee. Mulla oli tää unelma, mut sit mä ajattelin, että ei semmoista välinettä ole. Ei ole olemassa sellaista niin kun liiketoimintaideaa, minkä avulla sen voisi niin kun saavuttaa. Että olisi samanaikaisesti paljon rahaa ja paljon vapaa-aikaa. Se on yllätys, että kuinka paljon sitä pitää markkinoida. Minulle tämä ei ole ollut kovin vaikea prosessi, tai ei ollut kovin vaikea. Kiitän kovasti se henkilö, mikä antoi sen luoto pankissa, tai se laina. Meillä on ollut kuitenkin alusta asti kirjanpitäjä, että joku on tässä mukana, jolloin joku tajuu jostain raha-asioista. Et muutenhan tämä menee monesti vähän semmoista taiteilemisessa. Kyllä sä voit kirjoista lukea sitä, mutta valitettavasti se käytäntö tämmöisessä PPY:ssä, eli pirun pienessä yrityksessä, on usein jotain aivan muuta. Jos niin kuin näin ajattelisi, että niin kuin pelkästään taloudellisesti, niin kylläkään mäkin olisin tienannut varmasti paljon enemmän tekemällä vieraille töitä kuin mitä 10 vuoden aikana on tienannut tuossa. Mä en tarkoita sillä menestyksellä vaan niin kuin rahallista menestystä, vaan sillä lailla, että onnistuu elämään ja yrittämään niin hyvin, että kaikilla on hyvä olla. Menestys ei ole sattumaa. Menestys on systemaattista toimintaa. Kaikki virrat on joskus pieniä ja jostain tulee pörssiyhtiöt. Asiakaspalvelu on fiksu homma. Se on mukava. Sitä pitää tykätä ja me tykätään siitä. Kyllä asiakkaat vaistoa sen. Pitää pyrkiä löytämään jokaisen omaa tapaa toimia ja keinoja siihen, että miten saa markkinoitua. Ja mun mielestä pitää nimenomaan käyttää sanaa markkinoida tai sitä saa käyttää. Sillä pelkällä vanhan tekemisellä, niin silloinhan me poletaan paikallaan ja aikajunaa. Mennään suhahtaa jommalta kummalta puoleen sitten ohi. Jotkut on valinneet senkin tien, että heille riittää se yrittämisen vapaus. Ja sekin on kyllä kunnioitettavaa minun mielestä. Halutaanko meistä joku semmoinen yksi kasa vai mitä voidaan hallita? Vai onko tässä joku semmoinen isompi juttu takaa, niin sitä ei koskaan tiedä. Eihän niinku tavalliset ihmiset tiedä, mitä on niinku kauppiana oleminen tai yrittäjänä oleminen. Ne vaan ajattelee, että ne on niinku semmoisia isoja firmoja ja että multa on jotain miljonäärejä, mutta me ollaan täällä ruohonjuuritasolla ja meillä on tosi mukavaa ja me halutaan tehdä tätä sydämellä.